Autoracingilta tuli siihen nuo takakyleet. Tuo tuli mukana takapala. Siinä on tuommoiset 10 tuumaa leveät, 15 tuumaa halkasia. Hello ja tervetuloa tänne Tomkutekin kanavalle. Ruvetaan vähän nyt tekemään tätä kontenttia niin sanotusti itekin, ja onhan nyt jo Paulilogin videolla nähtykin, kun on tehty Paulille monenmoista laitetta. Mutta nyt vähän ruvetaan kahtomaan tarkemmin näitä, mitä tässä tulee touhuttuu. Monenmoista kilpa-autoja, katuautoja, kaiken näköistä touhuu. Vähän tätä, mitä tää minun elämä on täällä itärajalla niin sanotusti. Eli ketkä ei vielä minua tarkemmin tunne, niin Tomi Kuikka, ikää tulee nyt 34. Motorsporttia harrastanut pienestä asti. Pyörinyt driftingia ajoin itse 5 vuotta. Nyt on kalusto myyty pois. Sillä ruvetaan ajamaan Pro 2. Hautalahti työntää sillä tulevana kesänä. Ja itse on nyt enemmän keskittynyt tähän rakennus- kautta huoltopuolelle, että tässä saa tavallaan sen saman adrenaliinin kuin itsekin ajamalla, ja ei mene niin sanotusti kaikki omat rahat, että siitä vähän joskus jopa jotain saakin. Mutta pitemmittä puhetta, niin tässä on nyt alkamassa tämmönen, tähän tuosta tuo ja klikattahan vähän ympäri. Elikkäs MK1 Escortti, vuosimalli 69. Tämmöstä itelle niin sanotusti kesäjätskiauto, että pakkohan se joku peli olla itelläkin, vaikka ei kilpa-autoa ole, mutta jotta se on aina harrastettava joka tapauksessa. Siinä on jo vähän aika pitkälti kaikki osat maailmalta tullutkin tähän. Käytännössä aika on ollut se ongelma, mitä ei ole löytynyt nyt, mutta nyt tullaan niin sanotusti pakko, koska tämä on meidän hääauto ja häihin on 2 kuukautta aikaa. Niin tässä saa nyt painaa niin sanotusti pitkää päivää ja pitkää yötä, ja päivätyötkin on aina välillä hoidettava kuitenkin siinä rinnalla. Siinä on 1 jakopääremontti alkaa sitten maanantaina, mutta nyt on viikonloppu aikaa näihin harrastehommiin niin sanotusti. Elikkä se on nyt se koppa. Joulukuussa muistaakseni hiekka puhalsin. Ja sitten tuli Autoracingilta nuo takakyleet. Ne on vaan nosteltu tuohon nyt vähän paikalle, että näkee näköinen se suurin piirtein on. Ja voitan vähän saada tuosta. Nyt se vähän loitonti. Oli niin lähellä. Elikkä Autoracingilta tuli siihen nuo takakyleet. Tuo tuli mukana takapala. Siinä on tuommoiset 10 tuumaa leveät, 15 tuumaa halkasia. Vanteet tulossa ja ettei levitykset. Nämä vielä muokkaattuu. Nämä ei tule tälleensä paikalleen, koska tämä Escortin linja on suora tästä kohdasta. Tuo vähän hämeenvä. Nyt tuolla alla on tuo vakio, mutta tämä on suora ja minä haluan tästä täysin pyöreät. Samoin takana en tykkää itse henkilökohtaisesti yhtä tästä korkeasta osuudesta, niin tätä tullaan muokkaamaan kanssa pyöreämmäksi ja pienemmäksi tämä väli, koska tästä kun kattaa sivuprofiilia, niin tuo takapää on alempana kuin etupää. Niin saadaan vähän ryhtiä siihen autoon sitten lisää. Sitten sinne on soviteltu, vähän aina jää tuossa muutama tunti aina silloin tällöin, niin keulapalaat. Tämä vielä vaihtuu, tämä pelti. Tää on 69 ja uudemmat. Se on erinäköinen. Se on mulla täällä tuvassa. Tuo on 69 vuosimalli. Se tuli Englannista. Sillä on vähän runkoaissaa, korivahvikkeita, isompaa pyöränkaarta eteen. Ja mitä sillä nyt oli muutamia hapan juttuja, niin haluan kaikki happamat niin kuin peltipalana pois ja sitten laitetaan uusi korjaus. Tämäkin lattia nyt tavallaan on ihan ok. Siinä on tehty muutamia paikkoja tuonne. Ja tuonne etulattianurkka oli käytännössä tuo pala oli uusi tämän auton mukana, mutta
koska on vähän semmonen perfektionisti, niin siihen tuli koko lattia. Sen takia, että se ei ole mikään tilkkutäkki. En tykkää yhtään semmosesta. Tähän sitä saa kyllä niin nätin systeemin, kun se nyt painettaan vakiopistehitsikohdista auki ja hitsattaa sinne uusiksi, niin siitä tulee kyllä mintti. Ja sitten kojelauta on kakkoskopposesta tulossa, koska hiilikuitu on vähän semmonen myös hiilikuju perään oleva kaveri, niin kakkoskorissa saa hiilikuituisen kojetaulun, niin semmonen oli saatava. Eli tullaan ottamaan tuo vakio pois ja hiilikuitutaulu tillaan. Samoin lattiaverhoilut, yksikin syy, minkä takia lattia vaihdetaan täysin ehjäksi, että ei ole mikään tilkkutäkki, niin tähän ei tule tulemaan lattiaverhoilu, vain originelli kattoverhoilu. Ja sitten lattiat kaikki, niin maalataan korin väriin ja sinne tulee vaan hiilikuitukaukalot molemmin puoli, kuppipenkit, näillä näkymin. Tosissaan se kakkoskorisen koetaulu ja siihen laitetaan dassi. Ei heti tule, mutta jossain vaiheessa, koska nyt on priorisoitava vähän niin sanotusti rahoja tärkeimpiin paikkoihin, koska aloitetaan sitä omakotitalon tekoa tuossa. Vähän niin kuin jo aloiteltukin purettu tuolta entistä, mutta niihin palataan sitten toisissa videoissa, mutta niin pidettä järki nyt kuitenkin vielä tämän kanssa, että ihan nyt kaikkea kerralla, että niitä voidaan sitten tiettyjä asioita, just tuommoinen dassi ja nuo, niin lisätä sitten jälkeenpäinkin. Mutta haaveessa on semmonen halteki iso dassi vaan tuohon sitten siihen mittaripaikkaan. PDM:t sun muut. Mutta tähän koppaan oli tehty jo kaikki tuommoiset korisähköt ja nuo uusiksi, niin käytetään nyt ainakin tuleva kesä niitä katsottaa sitten tulevaisuudessa, että mitä sinne vaihdetaan ja noita korisähköpuolta ja moottoriohjausta, koska siinä oli Omexin moottoriohjaaja ja tarkoitus olisi siihen sitten haltekitamaksi kun päivittää tilaa. Samoin takakontin luukku on hiilikuitunen tuolla, mutta se tosin tulee päältä maalattaan, mutta kun konti aukaisee, niin sitten on hiilikuitu sieltä lakattu näkyvistä. Eli tavallaan vähän semmonen reishenkinen katuauto tästä on tulossa. Kurkataan pikkusen tuohon toimiston puolelle. Tää on vähän sotkunen, mutta siinä on takaluukku, kojetaulu. Sillä on tullut Autoracingilta on rattia, kaikkea uutta nippeliä, oven lukkolaitteita, konepelin jousia, ovitiivisteet. Rallikorsilta tuli nuo kaikki uudet ikkunat, lämmitettävä tuulilasi tuli sieltä. Tuossa on näkyy uudet tiivisteet. Siellä on tuolla on hiilikuituiset ovipaalvit. Sitten tuolla on takakyleet, hiilari. Et kyllä uskon, että siitä ihan makia tuote tulee. Ja nyt on vaan ruvettava täydellä höökellä painamaan sitä niin sanotusti eteenpäin. Tää on vähän semmonen, että ei oikein tiedä enää mistä kohdasta ruppeis jatkamaan, kun seiso tosissaan taisi tulla jonkun viikkoa, kun tehtiin Laaksolle ne E30 parsittiin kuntoon ja sitten se E92, niin siihen tehtiin kanssa kausihuolto. Tää oli hetken tuolla katoksessa odottelemassa. Mutta kyllähän se on lähettävä varmaan liikenteessä noista takakylistä, mutta ihan teidän eka semmonen helppo kohta, niin tuossa tuli vähän hiekka puhaltaessa reikää, niin on tähän se korjauspala. Niin jos aloitettaisiin siitä vaihto ja siihen ei tule se alkuperäinen kupu enää, vaan siihenkin on hiilikuituinen kupu. Ja se jää hiilikujun väriseksi, kun konepelti vetää sitä auki, niin se on mukava yksityiskohta siellä konehuoneessa. Sitten moottorihan tässä oli jo sulkumerkissä valmis, mutta koska Koskiniemen Juha, King kannenkaivaja, niin pakkohan siihen oli nostaa hattu pois ja kaivaa kans auki. Siinä on muistaakseni 45 milliset läppärungot oli ja ruisku ja pakosarjakin oli ihan soivan näköinen, niin
Sinne nyt tuli sitten milli isompaa venttiiliä, iso jyrkemmät nokat ja laskiko se, että 12,5, kun siihen nyt tulisi puristus, suhe ja vähintään kuulemma 9000 rpm. Niin pitäisi olla ihan hyvin soiva jäätelöauto, mutta niistä otetaan sitten vähän tarkemmin. Nokka-akselien kanssa oli vähän ongelmia 2 kuukautta sellaisessa, jossa ulkomaan ja Suomen väliin ja sitten tullissakin vähän aikaa kiinni. Mutta nyt ne on tänään lähtenyt nekin koneistamoon kohden. Pääsee perällä tekemään sinne väistöt ja kahtomaan kaikki välykset kohilleen. Se on semmonen aihealue, mihin minä luotan vaan noihin huipputekijöihin ja en rupea itse niitä soheltamaan. Tietyt asiat pitää jättää ammattilaisille ja tehdään itse sitä, mikä parhaiten osaattaa. Ne on kyllä melko lailla ollut nämä korityöhommat sun muu, mutta tekniikkapuoli jätetään näille ammattimiehille. Mutta jatketaan siitä auton parissa. Tämä on vähän aluksi tää kameraopettelu, mutta kyllä tämä tästä rupeaa vaan taipumaan, kun saa pitää nämä asetukset kohilleen. Just nuo automaattiseuraukset ja onneksi mulla on hyvä apu editoija tuo Nuutisen Henkka. Luppautui tähän minulle editointimieheksi ja vähän opasti kameroissa ja kamera-asetuksissa ja niin. Katsotaan mitä sitä yhdessä saadaan aikaiseksi. Minä luulen, että erittäin mielenkiintoisia juttuja. Niitä kyllä touhuttaan tässä kaiken moosta, mutta niitä tulee tälle kanavalle sitten jatkossa. En tiedä miten tiuhaan. Tää nyt tietysti helpottaa kun tuonne editoipi, mutta se on itsellä aina touhu vaan niin kovasti kaikkea päivässä, niin pitäisi aina muistaa se kamera napata sitten siihen mukaan ja kuvata vaan tätä touhua. Mutta parhaani yritän ja saataisiin teillekin jonkinnäköistä viihettä sinne ruudun toiselle puolelle. Mutta nyt jatketaan tuon haukkusan tuo automaatti seurassa. Tuon parissa.